Nyt sitten on. Pikku myy on mennyt tästä maalisella jarpaan. Hemulin salaiset sienet. Tästä Hemul... Ah, se oli vähän tuossa venskaussa. Hemulin secret must rule. Tässä on joku nuoli tänne pitänyt. Ja siipi on noin! Pidä mennä sinut. No nyt! Hei, ottakaa mua! Näkeeköhän tässä, ei täällä kameralla tietysti, kun tässä näe mitään. Tää on tämmönen vinohuone. Menetkö nyt, Mikko? Menetkö? Onko vasemmassa viennolla huonetta? Mennään. Se on ihan... Olen mennyt piiloon. Löydätkö minut, Pikku Myy? Nyt se pitäisi löytää sitten. Se on joissa varmaan näissä. Tässä on peili. Tässä on peili. Ei, se on täällä jossain. Ahaa, no siellä. Tässä se on. Ei. Tänne mennään. Vaan. Siellä. Ai, siellä. Se oli katos, Mikko tuis kattoo, täällä on hattivatteja. Oho, täällä on hattivatit kaikki, katokka. Hei, hattivatit. Hattivatit on täällä. Tuolla on nyt tota, linnut laulaa. Ei ookka. Kato mikä mahtava simpukka täällä on. Oho. Mitä? Se on ihan... Se siellä jostain liian. Moi sorsa. Moi sorsa. Kaksi jalkaa ja kaksi. Siinähän ne vaan ihmettelee. Moi moi. Ei meillä mitään sulle antaa. Ei meillä ole mitään sulle antaa.
pyytiä. Täällä on vahvoja huutopaikkoja. Muikin alku. Vankila. Näinhän on. Onnehan. Ei vielä kerentynyt niin paljon, niin kuin vitsisi välillä hommaan. Tämä on vähän arkkitehtorisesti arvelutta asti suunniteltu tämä talo. Tuolla on nyt se muumitalo, mihin Mikko on niin kovasti halunnut päästä käymään. Siellä se nyt on. Se on joku laiva. Mikko! Moikkali! Nipsun talo. Nipsu on ollut asutamassa. Mä oon tuonne Nipsun taloon. Se ei sinne pidä päästä. Se ovi on lukossa, se on matkoilla. Se ei oo kotona se Nipsu nyt. Ej, vent lidt, André. Der er nogen, der sover igen. Du kan ikke se, at du skal tage et billede. I må lige vente lidt, børn. De finske mennesker sover lidt. Kuusivuotias Antti poika odottaa. No. Minkäslaista tää nyt sit on? Tässä muumimamman keittiö onko? On. Joo. Se on tuli mööpelille. Mistähän ne muumimamma? En tiedä. Silloin leivät on tuolla orrella kuitenkin. Ja... Se on nyt ruokasali. Onkohan se tuon uunin takana, kun ne asuu ne esiinsä? Eihän tuo kunnon kakluuni. Toihan on tommonen... Niin. Ei toi oo kunnon kakluuni. Toi on tommonen... Miten Mikko? Mennään tonne yläkemmään. No mennään. Marion no, tässä
tuossa on niiden makuuhuone nyt sit vissiinkin. Siinä on muumipapa ja muumimamman hääkuva. Tossa sä Mikko nyt voisit sit vissiin käydä kokeilemassa sit sänkyä, kato. Käypäs nyt kokeilemassa. Ei kun makaamista. Eikö sä haluukka? Sä kotona vaan puhuit, että sä meet makaamaan. Hänen armonsa paikalla. Ylöspäin. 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 Tuolla on se niiden uimakoju näkyy tuolla. Joku poliisi sielläkin huiskentelee vedessä. Joo, tuolla se on. No herra Jeesus, siellähän se on. Ihan selvästi. Mene sä sanoo sille päivää, mene. Mene sanomaan päivää. Pääsee sitten mummon hillokellariin. Sinne mennään katsoa seuraavaksi. Se oli sitä muumipeikon huonetta ja nyt lähdetään sitten sinne kellariin. Tässä on ihan hirveet portaat tänne muumimamman kellariin. Mitä? Moi! Mene vain Mikko, mene. Mitä sanoa? Ei pääse yhtään melkein kun nuo verkkolari. On kyllä aikamoisin kierreportaa, että sillä muumimammalla aina hilloa noutaa täältä. Hillon tuoksu nousee kellarista nenään asti, muista mennä varovasti. Vielä vaan jatkuu ja jatkuu näin kierreportaat, koska loppuu. Joko näkyy kellaria? Tän olisi kannattanut rakentaa hissi. Muista rauhan rappusissa, pien olet kellarissa. Muista rauhan rappusissa, pian olet kellarissa. Joo, mene vain nyt, ei mitään sulle. Mä täällä vaan luen runonpätkiä seinässä. Millasta löytyy? Hei Mikko, katohan mitä kaikkea. No nyt on jo hillot, joo. Viedä tällinen torimaukan täällä. Tuossa on niitä musisoivia sipuleita, kyllä mä olen oikeassa. Kato, no kuuntele, kun ne musisoivat. Meitä mehuja niillä. Tässä asuu Hemuli. Tässä on sitä keittiö. Niillä on aika hauskasti näillä
Muumilaakson asukkaan täällä talossa sisällä kauheasti laulaa linnut. Ei ne tuolla ulkon niin laulu. Mutta täällä sisällä kuuluu lintujen laulu. Onkohan se sen postimerkki koko ajan täällä jossain? Mikko Emolillakin on radio. Akvaario silloin ja kauheasti kuskapurkua. Tuossa on radio. Perhosia se ton mukaan keräilee. Niin, ja kukkia. Mutta niin. Tuota postimerkkejä siihen. Niin, se kerää. No varmaan jossain. Ei, kun sehän oli se Hemuli, joka oli aivan touhu. Joka keräs polnoita. Perhosia, kuuntele mitä mä puhun. Kauhea väitteet. En innota, kun tuolla yläkirjassa. Eikö kerännyt poslinia sen? No tässä oli uimarantaakin sitten vissinkin tonne päin. Nyt he menevät merenhuiskeeseen. Niin, mutta laivaan. No niin, ja tää on sitten sitä laivaa. Mikä lienee äänien näköinen alus. Meipäs Mikko katsomaan tonne me. Juhana Fran on tuolla takimaistalossa. Tämmönen olisi hyvä ahkerilla kotiin. Tässä on käyttöjä. Nyytiparka, pieni käyttöjä. Me ollaan jonkun nyytiparan. Tuolla silmät loistaa niin. No siinä justi niin. Niin on, mutta tämä me tultiin nyt keskellä niin. Tätä tarinaa. No. Niin, tultiin, niin. Tässä on joku, mikä lienee, Arttu Ampiaisen koti tässä. Tää on sitä, kuka lohduttaisi nyytiä polkua tässä. Tule Mikko, tule. No mennään tästä paikasta. Tässä on tällaista hienoa, kaunista polkua. Se olisi kauhean kaunista, kun ei olisi noita turistia. Astu. Saitko tuosta mekanismista kuvan? Ei. Kun se tuus katsomaan niitä. Kuvaatko tota ämpäriä? Mä täytän sen. Mä nostan sen. Siinä ei pohjaa ollenkaan. Petosta. No niin, lähdetään menemään nyt tätä. Minnehän me mennään? On yöllä kamalakin kamalampi, päivällä toisinpäin. Mene vaan, mene. Oi, pöllö huutaa, mene vaan, mene. Pöllö huutaa jossakin.
Vari huutaa jossain krääk. Pöllö huutaa taas. Ui, ja tossa sataa vettäkin. Voi kamala. Tästä pitääkin mennä äkkiä. Varossa vaan liukas. Ja kameraa kannattaa varoa. Joo. Mennään nyt äkkiä ennen kuin se tulee se vesisäde taas. Tule, tule, tule. Tietysti justiinsa. Oi voi Mikko. Kuin vietän täällä seuraavankin yön. Hän usvan turvin pakeni ja katosi kokonaan ja ovet auki jätti ja hän ja lamput palamaan. Niin ja tänne päin. Jatketaan tätä näin, tätä nyytin polkua. Minnes me sitten joudumme? Helastuttiin, no niin. Tässä on Niiskun myymälä. Mennään tänne. Tässä on Niiskun verstas. Siinä on, mikä siinä on? Pesukone. Mitäs siinä on kaikkia? Pesukone ja... Mamman pussutukka ja haisulin kokkakapua. Haisulin vankilavaunu. Noiden labyrintin selvitys. Noiden, ahaa. Tässä on kelto, sinne ei saa mennä. Tästä kautta valata. Kaukosäädin vai? Miten se pelaa toi? Joo. Minnes ne vie haisuja? Se yritti varastaa minun matkalaukseni. Täältä kuuluu mörön mörinää. Tuolla kato se mörkö on. Missä se siellä on? Tuolla sisällä sängyllä istuu. No joo. Mä oon tiennytkään, että möröilläkin on ihan talo. Onkohan sillä sitä... Tuossa suopalla, tuolta näkyy tuolta sivuikkunasta. Tuolla metsän siimeksessä, tuossa näkyy se sokkelo, mistä noidan sokkelotalo, josta ei päästä pois millään. Mörön talo on nyt nähty. Mitäs seuraavaksi vielä? Nyt tullaan tämmöiseen kuin kuiskaavaa metsä. Nyt pitää olla hiljaa, niin kuullaan, kun se kuiskaa. Ei metsä vastaa, kun sinä huutaa. No, huutakaas nyt. Isä!
Ameno. Ameno. Kop. Niemi tos kuuntelee tänne. Pip. Haho. Pip. Halo. Jenni. Hei, mä tähän sanoo Titinalle, kuuntele. Jenni. Titinalle. Tuolta kuuluu. No nyt. Jää. Ja no ihan kovet, jos jäänkö mä tämmöistä kuuntelee, millä olekään. Hei! Hei! Tuu vielä kerran. Hei! Oho! No niin, kyllä tarvitsee. Oho! Oho! Titinalle! Mitä se on kuullut? Teipäs se vielä se äsken, se oli niin hyvä ääni. Anna minähän kerran tutkien ja kohdilla oli kantaa mitä lähtiä mieltä on ja nuulolo. Ihan varovasti, rauhassa vaan. Ei mitään hätää. Mä se kertsi lakki rakentaa. Tuolla se on, katsotaan. Tässä on tällainen hirveä riippusilta, jota pitkin meinkäs mennä. Tuolla on se sen hattu, joka putosi koskaan. Joo. Ihan varovasti, ei mitään hätää. Mene vaan. Äiti on tässä ihan heti sun takana. Niin. Ei mitään hätää. No niin, menkää sitten nyt siitä. Niin. Tästä menee koski meidän alta. Tui kamera tonne noin. Mistä se jyrinä sitten kuuluu? Onko se mukaan sitä kosken pauketta sitten vai? No niin, menkääs nyt eteenpäin. Hei, täältä tulee ihmisiä vai kuin paljon? Eteenpäin. Ei sanoa pääse kylään, se on vaikka pitää kuuletella. Meillä on hyvällä retkeen tulossa, kun tuolla on paljon siellä. Tuossa on se silta, josta se nauta meni tällä niin koskipohjisella kuohua tuonne noin. Ja me jättämme tänne päin, niin tuonne menevät noin. Tuolla se kyllä seisoo se hemmo. Niin. Mikä sinne? Mutteri. Eli tuolla on se muumitalo. Joo, joo. Niin se on kesämökkiä tuolla. Jonne. Rakennettu saari, että tänne on tämä riski mies sitten pois. Mies hei Sippo Mikko kädestä kiinni, kun on tuolla alamäki ja tässä on kaikkea, ei vaan kompastu. Mennäänkö me nyt tänne? Ja me mennään Nipsun kesämökille. Aha. Tuo puoli on jo nähty. Nipsun kesämökille. Niin. Kun mä en enää nähnyt, niin mä haluan. No postejakin. Sitäkin. Toi on toi Haisulin rikosrötöslista on niin suuri, että Haisuli pitäisi kyllä pistää melkein loppujakson tonne linnaan. Olepa nyt kiltisti. Tässä on lapsia katsomassa. Et kyllä kelloa vie. Parantumaton rötösveikko. Oh. Itkö ei tunne yhtään häpeäkään. Sitten se on vielä huono tapainen, niin se kaivaa nenää aina ja kaikkea muuta. Wow, me.
Vankilaan. Se lähtee vankilaan. Pyyhkii turkkiin vielä. Kaivaa ensin nenä ja pyyhkii turkkiin. Hyy sitä haisulia. Älkää vaan ottako lapset mallia haisulista. Ei. Ei. Et ota kenenkään lippiksiä. Haisuli, leppä sun tilti. Sulla on tarpeeksi rötöksiä tililässä. Tää on yhtä parannut sun asemaa. Se on mitä sana vakuuttuneeksi muut, että sä oot oikeesti hyvä sydäminä. Se on tosi vaikea arvo. Mahdotonta. Olepa kiinni aloin. Lisä Niin justi, ja siellä on kato nuuskamuikkusen kotikin tossa, noin tommonen laavu.